No niin, se on Prinssi tässä moi. Tosiaankin kohta tulee kuluneeksi vuosi siitä, kun mä menin Peruun vetään ajovaskaan. Sen kunniaksi ajattelin julkaista tällaisen Questions and Answers-videon parin viikon sisällä. Ja miksi mä puhuttelen nyt tätä katsojia on se, että mä pyydän teitä laittamaan kysymyksiä, mikäli teillä on jäänyt jotain hampaankoloon liittyen tähän ajovaskaan tai siihen dokumenttiin, niin mä vastailen niihin sitten ensi viikolla, kun me maailmanpallon kanssa sitä video tehdään. Koska vuodessa on kerännyt moni asia muuttumaan, enempää ei nyt vielä paljastu. Olkaa kuulolla ainakin. Ja jos aktivoidutte, niin laittakaa niitä kysymyksiä tuohon alakulmaan. Kiitoksia.